Taisto on tauonnut nyt täällä Tampereella ja kuuma ilta. Sanon vielä omat mietteet tästä illasta. No joo, ihan hyvin oli tunnetta. Oli yllättävän paljon klassikillakin. Et odotin, että olisi ollut jotenkin viilempi vastustaja, mutta kyllä mä nautin tämmöisestä, että on tunnetta molemmin puolin. Että ei oltu tarpeeksi kovia lopussa ja kaveri oli parempi kolmannen selässä, niin ansaitsi voittos. Niin, näytti kuitenkin, että teillä oli tänään niin kuin semmoinen taisteluilme heti alusta pitäen. Tietysti sarjataulukkotilanne on mikä on, että tarvitaan pisteitä, että pudotuspeleihin päästään. Niin oliko siellä semmoinen tänään suurempi lataus vielä? No joo, kyllä tässä nyt loppukausi mennään ihan allin, että joka peli on niin kuin tulos tai ulos mentaliteetilla tullaan. Että tänään ei riittänyt, mutta kyllä me taistellaan loppuun asti. No, mitä tuossa viimeisellä erätauolla puhuttiin, että johditte kuitenkin ennen vikaa erää, mutta sitten peli kääntyi kuitenkin klassikille sitten. No ei oltu tarpeeksi kovia vaan, ei oltu henkisesti varmaan tarpeeksi kovia, että ei tässä auta kuin uutta matoa vaan ja seuraava peliä kohti. Niin. Mites noi Juselius joutui heti alussa jäämään pois, toki Salo joutui myös jäämään klassikilta pois ja sitten vielä Kukkola oli viimeisessä erässä pois, kuinka paljon vaikutti pelaamiseen? Totta kai, mutta ei siinä auta kuin uutta ei jää tilalle ja mennään niillä, mitä on. No miten se oma pelaaminen tänään kuitenkin? Napsu syötöt ja maaleekin tuli. Joo, kyllä tässä nyt hyvältä tuntuu oma pelaaminen. Että sanoinkin tuossa, että viimeis kun olen täällä pelannut, niin poistuin kultaa kaulassa, mutta nyt sitten häviää enää. Mutta kyllä mä nautin nyt. Että mä sanoin tuossa just, kun tultiin tänne, että mulla on kaksi pientä lasta kotona ja kaikki aika, mitä olen täällä hallilla ja pelaamassa, niin arvostaa tätä sählyä kyllä tosi korkealle tällä hetkellä. Että se, mitä täällä niin kuin menettää, niin se on iso juttu sekin, mutta että arvostaa tätä hommaa kyllä tosi korkealle nyt, että kyllä mä nautin. Hyvä, ja tänään niitä kultaa ei vielä jaettu, että se on vasta keväämällä sitten, mutta ei mitään. Hyvä, kiitokset tästä illasta ja tsemppi jatko. Kiitos paljon.